No niin, tässä videossa olisi tarkoitus vaihtaa tänne vedeen tänne se vesipumpu impelleri, kun tää on seissyt 10 vuotta, niin vaikka se pumppaa vettä, niin se täytyy vaihtaa. Niin nämä on jo löysänyt tästä aikaisemmin ja ottaa ne pois tuolta. Ja myös täältä tuon yhden mutterin tuolta, otin jo irti sitä sen sieltä niin, että se vaihdettaankoon irti, katon niin. Vaan nää ruuvalle täältä irti. Mäpä ruuvalle niitä vähän semmosia. Noin, nyt tossa toi ylempi ruuvattu tosta jo pois, niin sitten täytyy ruuvata tää alempi loppuun ja sitten toinen puoli, sitä mä en kuvaakaan varmaan ollenkaan. Se tuli sieltä tonne talteen. Noin, nyt siellä tuossa toiseltakin puolen puultu pois, tai yksi siellä vielä on mikä pitää tätä kiinni. Ja nyt siinä on jo tommonen rako, että se pitäisi sitten saada pois sitä nostettua. Sitä mä en kyllä yhdellä kädellä pysty tekemään. Noin, nyt on kamera laitettu tohon tolleen noin. Nyt pitäisi saada tässä sitten lopullisesti irti. Nyt se olisi irti. Se on mulla kädessä. No niin, nyt on jo tosiaan tää irti ja löystäsin nää pultit tästä nyt jo, niin saan pyöritellä enää pois tosta. No nyt olisi muut pultit irti ja sitten vielä tää yksi tästä näin, sit toi pitäisi lähteä. Olisiko se nyt tosta näin? Katsotaan, lähteekö se? Lähteehän se. Lähtee tää kotelo. Nyt ei se erikoisempi oo. Ei oo halkeamia. Tiiviste. Se nyt on tollanen. Sitten täällä on se impelleri. Sitähän kulkiva ääni. Vähän kulahtanut tämä. Tossa on se. On se itse asiassa aika kulunut tuo. Ja on muuten kova. Joo, mä saiskohan sen tosta yhdellä kädellä vettä. Ei saa. No nyt on impelleri on irti. Se on vähän kovettunut ja sitten tää levy täältä, kohan toi kiila aika. Kiila onneksi on uusi, kun se minähän mun tuurilla tuolla varmaan häviäisi. Ennen kuin mä tän kasaan, niin metallilevy. Oho, siellä on muuten vähän ruostetta. Mäkin on vähän ruosteessa. Toi impellerin kuva jäänyt tohon. No, onkohan siitä, kun se on missä se on seissyt vai siinä, että mihin se on äsken ollut. On vähän ruostetta. Sitten katsotaan, onko uudet osat samanlaisia. Ja uudet osat. Pultit näyttää ihan samanlaisilta, täytyy katsoa, onko saman mittaiset. On tää varmaan oikeanlainen. Tällä tämä. Joo. Sitten tämä levy. On sekin samanlainen ja täällä on vielä tuo kiilakin. Noin, nyt on vähän putsannut tää akselia ja ton kotelon kanssa pesemässä vähän vaseliini, niin tässä on nyt se uusi impelleri. Tää on se vanha, pieni ero. Toinen on vähän kuluneempi ja tämmönen likainen ja tommonen ja sitten tää uusi on tämmönen pehmeä ja hyvä. Ei oo kulunut se vielä.
Se pitäisi vallan sentää tonne paikalle. Tonne noin ekana laitetaan tällainen levy. Tuoltakin on vähän putsannut tällainen metalliletka tänne näin. Sinne meni. Sitten täällä mulla laatikossa pitäisi olla uusi kiila. Se menee tonne kiilauraa. Meneekö? Menee se. No mä laitan sen. Noin, nyt on vähän vaseliinia tuossa akselissa, niin nyt pitäisi mennä impelleri helpommin paikalle. Se on vähän tommonen nahkea siltikin, mutta ja se nyt sinne sentään menee. Se kyllä se kiilaura on. Noin, nyt löytyi kiilaura ja nyt se pitäisi vaan työntää paikalle. Se meni siihen. Tarkentaa sun kamera kyllä. Se meni hyvin siihen. Sitten siihen pitäisi laittaa tää kotelo. Joo. Tietysti vähän suunnitellaan. No noin, nyt on vähän... Katsoin tosta noin, niin nyt täytyisi laittaa toi, mutta kumpahan suuntaan se pitää kääntää. Että ne kääntyy tälleen ne siivekkeet. Tarkoitusiko se? Tälleen, jos pyörii näin päin, niin sittenhän se... Joo, tälleen päin pyörii, sitten... Se pitää kääntää siis varmaan... Mä laitan se ohkoin. Noin, nyt se impelleri meni sinne. Nyt täytyy laittaa siihen vielä vaan tämmönen tiiviste, ettei vesi vuoda. Itse asiassa laitan sen tosta. Noin, tiiviste ois hänes. Sitten se tarvitsisi enää tän kotelo. Nyt pitäisi mennä helposti nyt. Laitan sen ton. Nyt olisi kotelo paikalla ja sitten täytyy vaan ottaa uudet pultit pussista ja laittaa se sitten kiinni. Noin. Nyt on pultit otettu pois pussista, niin nyt se voi laittaa kiinni tän koko höskän tänne. Koko vesipumpu sinne. Uudet pultit, mutta näitä rautoja ei ollut uusia, ne puhisti niitä vaan pikkasen. Joku varmaan huomannut, että tonkin on pessyt ton kotelon tosta. Kiristelin tosta itse asiassa tällähän ne kiristellään tällä näin. Mä laitan ensin. Nyt ne ois siellä, nyt ne pitää enää kiristää. Ei varmaan ihan hirveästi saa kiristää. Paljonhan niitä kannattais. Kiristetään nyt jonkun verran. Alkoi kiristää niitä vähän lisää. Ne ois kiristetty sinne. Kai se pitäisi laittaa koko perämurikka takaisin paikalle. No niin, nyt pitäisi laittaa tää perä paikalle. Tuossa nyt näkyy. Laitoin vaseeliin tohon, ettei jumitu tonne, niin saa joskus muustakin vaihtoa, jos joskus tarvii vaihtaa. Noin. Se on siellä sitten vielä kiristetään sitä pikkasen.
Noin. Noin, nyt tossa jo paikallaan ja pultteja vähän sen täällä lähellä ja se pitäisi vaan kiristellä siihen paikalle. Heiluu koko moottori. Kyllä pitäisi heilua, mutta se vähän heiluu. Vaan kiristää maltillisesti, ettei me kiertä. Sitä nyt ei toivota tässä kohdassa. Kiristelen vielä loppuun. Sitten pitäisi saada tuolta toi vaihetangon mutteri kiinni. Noin, nyt se olisi koko homma valmis. Se on tuolla paikallaan ja vaihetanko on nyt tuolta kiinni ja kiristetty ja testasin, että se toimii hyvin tai vaihteet menee päälle ja eipä siinä. Nähdään seuraavassa videossa.